Keletapit ovat 4 kaikkeen kyrpiintynyttä kaverusta: Kele, Tana, Tu ja Sviddunääs. Nämä televisiosta tutut tuittupäät keletapit ovat joulun toivotuin lahjavinkki pukin konttiin. Keletapit ovat eri pituisia. Sviddunääs on suurin ja hänen pinnansa katkeaa todella helposti. Tu on pienin, mutta hän kiroilee eniten. Tana on vihreä keletappi. Hänen suosikkieesineensä on koskenkorvapullo. Kele on keltainen ja hän saa usein raivokohtauksia. Keletapit vihaavat toisiaan hyvin paljon. Kun keletapit kyllästyvät toisiinsa tarpeeksi, he käyvät toistensa kimppuun ja repivät silmät toistensa päistä. Ja mikä parasta, keletappinuket myös puhuvat. Oi perhana! Nyt tuli turpiin! Jokaisella keletapilla on oma hokemansa. Jumankavi, tämä on keletappia, kohta lätty lätisee. Jumankavita, mä oon keletappia, kohta lätty lätisee. Jumankavita, mä oon keletappia, kohta lätty lätisee. Jumankavita, mä oon keletappi,